10 kilometrin ruisriikki on alkanut. Toivotan kaikille hyvää matkaa. Nauttikaa. Toivottavasti ehditte katsella ympärillenne. Ja olkaa varovaisia. Se oli sitten aika tarkkaan minuutti, kun viimeiset juoksijat pääsivät tuosta lähtöviivasta yli ja ruisriikki siis näin matkalla. Ja kun minuutti on kulunut, niin se on sitten vajaa 19 minuuttia aikaa siihen, kun alkaa sitten puolimaraton ruisrääkki. Eli kello 14.20 tuon juoksun lähtö. Puolimaraton siis 21,0975, jos en väärin muista noita, kun maratonin mittaa 42,195 jaetaan